Yllätys, yllätys, ei aloittukaan Kajaanin AB sieltä reissua, vaan ollaan Hyrynsalmella. Tultiin tähän tankille ja käy vasta vähän ruokaa tuosta. Ollaan matkalla kohti pohjoista ja Hossaa. Mennään katsomaan Hossan värikalliota. Aloitetaan tankkauksella näin perinteisesti. Joka pisara talteen. Hei, mitäs ei ostaa täällä? Vaniljaviinereitä. Erittäin hyvä valinta. Hiljainen kansa, Suomessa salami. Mä oon tehnytkin videon tästä joskus vuosi puolitoista sitten. Hieno paikka, kyllä täällä kannattaa aina pysähtyä, kun ohi ajaa tai Suomessa salamilla käy. Tosi makea. Kiva lähteä Hossaan. Tultiin Hossaan tänne leirintäalueelle ja tarkoitus tää yö olla tässä ja aamulla lähtee heti tonne värikallioiden kävelyllä. Tää on kiva paikka. Hossan Lumo Camping. Kohtuuhintainen ja oikein mukava näköinen paikka. Nyt ollaan tässä. Sitten ajetaan Eli tonne ollaan menossa huomioon. Nää on tää Hossan lomakeskuksen mökki. Tosi kivoja tommosia. Kello on nyt pikkusen yli 10 ja täällä on ihan iltapimeä. Hertan kanssa katsellaan ikkunasta, että minkälainen sää se on tulossa, kun tuossa aamulla heräsi kuuaikaan ensimmäisen kerran, niin ulkona 4 astetta lämmintä. Mutta todennäköisesti on tulossa ihan lämmin päivä kuitenkin, vaikka oli yöllä lähes pakkasella. Tai en tiedä, onko ollutkin yöllä pakkasella. Mutta olen valmistautunut päivään. Tommipuukot vyöllä. Kahvikin on tulossa, joten eiköhän tässä pian päästä matkaa. Tein tässä tämmöiset vaatimattomat aamupalavoileivät. Paketillinen graavilohta päälle ja herttaa ei kiinnosta yhtään tämä lehmä.
nyt meillä on autot ollut parkissa. Lähdettiin kävelle tänne. Me on täällä lihapyörteen parkissa. Lihapyörteelle lähtee toi toinen polku ja toinen lähtee tämän Värikalliolle päin. Mutta täällä ollaan, nyt lähdetään kävellä Värikalliolle. Hieno sää, aurinko paistaa ja ei ole liian kylmä eikä liian kuuma. Ei, mitkä fiilikset? Tosi kiva. Herttaa surkeen matkajohtaja ikinä. Juoksee kauheita kyytiä tuolla edellä. Välillä haukkaa mustikoita. Sitten taas pysähtyy haistelemaan jotakin niin, että sitä pitää odotella ja sitten taas juostaan kuin hullu. Tuommoista Jack Russellin terrieriä ei kannata ottaa ainakaan tämmöisen matkanjohtajatehtäviin. Kivahan tämmössä mahtossa on kävellä. Tästä on ensin 700 metriä tonne polkujen risteykseen. Sitten on 1,8 kilsaa semmoisen suojan ja vaaran välissä ja siitä oli vielä joku kilometrin verran sinne varsinaiselle Värikallioisen sillalle. Ensimmäinen kilometri käveltä, niin nyt tää paranee tää polkukin. Tää on ihan erilainen kävellä tää. Tänne ois päässyt fillarillakin, mutta kun ei tässä autossa niitä fillarikoukkuja, niin vähän hankala kuljettaa mukaan niitä. Kukaan koskaan ettei näin paljon naavaa samassa puussa. Tästä on ehkä noin puoli kilometriä välillä jäljellä. Ja polku on sorattu tässä. Tässä on tosi hyvä kävellä. Ja matkanjohtajakaan ei näytä väsyttävän niin kuin millään tavalla. Herttä, joku väsyttää. Asittakaa. Ei väsytä. Nyt ei ole enää kaukana. Tästä on ehkä joku muutama 200-300 metriä. Näkyy se paikka tuolta vaaran päältä. Suomen pohjoisin kalliomaallos löydettiin Hossan kansallispuiston pohjoisosasta Somerjärven rannasta vuonna 1977. Maallosta iäksi on arvioitu noin 3500-4500 vuotta.
Värikallio on yksi Suomen suurimpia kalliomaalauksia. Kalliosta voidaan erottaa kaikkiaan 61 erilaista kuviota, muun muassa hirvi- ja ihmishahmoja, karhuntassun kuvia sekä sisiliskomaisia kuvioita. Erikoisuutena ovat suurikokoiset hahmot, joilla on kolmiomainen pää. Vastaavia ei ole löytynyt muista Suomen kalliomaalauksista. Muualla yleiset venehahmot puuttuvat sitä vastoin Hossasta kokonaan. Värikallio näkyy läheiselle mieskalliovaaralle hohtavan vaaleana kallioseinämänä. Lähemmäksi tultaessa kalliosta havaitsee ensiksi voimakkaan punaisia värisävyjä ja vasta sitten erilaisia maalauskuvioita. Maalaus on tehty suoraan veteen putoavan kallioseinämän noin 10,5 metrin pituiselle alueelle. Seinämän alimmat kuviot ovat vain noin 20 senttiä vedenpinnan yläpuolella ja ylimmät 25 metrin korkeudella vedenpinnasta. Tämä vetää hiljaiseksi, tämä on aika mykistävä paikka. Toi miten selvästi noin erottaa nämä kuviot tuosta vielä. Vedenpinnan korkeus on värikalliolla pysynyt suurin piirtein samalla tasolla jääkauden jälkeisestä ajoista ja siksi maalosta ei voida ajoittaa maahankohomisilmiön avulla. Kuviot on tehty punamultamaalilla, jonka tarkkaa koostumusta ja valmistustapaa ei ole onnistuttu selvittämään. Maali on todennäköisesti valmistettu rautaoksidista kuumentamalla, siihen on lisätty rasvaa, verta ja sideaineksi ehkä myös linnunmunia. Punamultakuviot ovat säilyneet niiden päälle muodostuneen bioksidikalvon ansiosta. Suojaava, läpinäkyvä kalvo on syntynyt kalliopinnasta liuenneista mineraaleista. Aika mykistävä paikka. Paikka silleen kiva, että tuossa sai niinku... Tuossa oli ennen meitä oli pari saksalaista turistia. Ne istui hiljaa tuossa jonkun aikaa ja lähti pois. Niin sitten pääsi itsekin tuohon niinku istuja. Ihmettelee ihan rauhassa noita kuvioita. Mut joo, tuossa on kyllä... Aivan ehdoton, jos tänne tulee, niin... Kannattaa ottaa aikaa, että tuossa voi... istua ja katsella ja ihmetellä. Ja mä tulostin netistä semmoisen kartan, missä oli kuva noista maalauksista ja sit siinä oli numeroituna ja kerrottu, että mitä missäkin kohdassa on. Niin sillä niinku erotti semmoisenkin juttuja, mitä ei olisi nähnyt ilmasta kartta, että aha, tossahan toi onkin. Kaikkia kuvia en kyllä erottanut siitä, mutta onneksi on tätä kuvattua materiaalia, niin voi tästä kaivella vielä sitten lisää. Mutta ehdottoman mielenkiintoinen paikka ja niin kuin on ollut tapana tämmöiselle paikalle sanoa, niin vahva suositus. Täällä on selkeitä jatkumoa noille kalliomaalauksille. Ihminen ei ole muuttunut miksikään. Ihminen haluaa viestiä jättää merkkisen tänäkin päivänä. Ja sitä ajattelin kans tossa, kun kävin tuolla ite viestin alla ihminen. Toi on ollut ensimmäisiä viestintätapoja. Piirretään kallioa. Se rupeaa miettimään, että miten ne on silloin joutunut funtsimaan, että miten mä nyt kertoisin tämä asia, että mä oon käyty metsällä ja tai että tuossa on joku ollut samaani tehnyt jotain ja noita, niin se pitää tehdä piirtämällä kallion seinää. Mä teen ihan samaa nykyään, paitsi vähän erilaisilla välineillä. Ja voin sanoa, että ne minun viestimät asiat niin ei tule kestämään näin kauan. Siitä voi olla ihan varma. Että kaikki kunnia näille piirrosten tekijöille.
Tässä vaan ajattelemisen aihetta. Jos haluaisi kiertää tuon koko reitin, niin voisi mennä tonne suuntaan. Sitten tulee pikkusen pitempi kuin tästä. No ehkä kilometrin pitempi kuin tästä, mutta me kävelemme taas samaa reittiä takaisin, mitä me tultiin. Meillä on illalla vielä oltava tuolla Kajaanissa ja käytävä pari muuta paikkaa tässä välillä. Mutta olipa ajatuksia herättävä paikka. Käveltiin vielä vähän ekstra, että päästään tänne näköalapaikalle. Tästä näkee nyt ton kalliomaalauspaikan täältä vaaran päähän. Tuolla on se nuotio, vaikka olisi paistettu makkaraa. Kuunnelkaa. Ei ehkä välity sinne kameran taakse, mutta ei kuulu mitään. Luonnon ääni. Tämän takia kannattaa käydä tämmöisissä paikoissa. Mullakin vanhan soittorosvona korvat huutaa milloin mitäkin piippaa ja tuuttaa, niin täällä ei. Vajaa kilometri autolle ja askelia on tullut semmonen melkein 13 000. Tosi iso pahka tuossa puussa. Onpa jännän näköinen, ihan pyöräinen pallo. Tää lihapyörä vielä katsoa, kun tää on 0,5 kilometriä tästä meidän auton parkista, niin minkälainen paikka tää on. Täällä on joskus käynyt aikaisemmin, mutta ei muista kuvia. Katsotaas. Tosi kiva, että katsoit tämän videon ja saatiin teidät mukaan tänne meidän reissulle Hossan värikalliolle. Et ota kanava seurantaa ja paina sieltä tilaa ja tykkää ja muuta. Se ei maksa yhtään mitään. Pääset tsekkaamaan meidän reissuja. Siellähän on
kymmeniä videoita meidän aikaisemmilta reissulta. Jos tää kiinnostaa, niin käy katsoa niitä muitakin. Alkaa Eija sanoa jotain. Menkää metsään. Erittäin hyvä neuvo. Menkää ihmiset metsään. Täällä on hyvä olla. Selvittiin. Huhhuh. Nyt alkaa nimittäin olla niin lämmin jo, että kampetta ihan liikaa päällä.